sinisissä ote ollut Samuli Mäkinen, MFT. Ja seuraavat ottelijat, Makolle 2. Ja kysymyksessä on sarja 77 kiloa, finaaliottelu. Punaiseen nurkkaukseen Markus Peltonen Porvoosta ja siniseen Janne Ihander CJJF. Valmistautuvat Tapio Rajala, Timo Lom, Jasmin Dersin, Marko Ohikoski. Oi vaan! Mistä seurasta tämä toinen oli? Mistä seurasta tämä päällä oli? Oli? Eli Matola 2 siis on kysymyksessä sarja 77 kokeneempien painojen finaali. Eli aika 8 minuuttia, 4 ensimmäistä minuuttia. Hyvä siinä niin, siinä niin. Selkä. Joo. Puristusta. Nyt on niin hyvin, että ei voi päästä irti. Matola 1 on myöskin aivan sama tilanne, eli siellä on kysymys, että sinä olet ottanut. Hyvä Jyri. Pois vaan sieltä nyt. Hyvä, hieno. No niin, pakko sviippiä vaan siitä. Painopää. Hyvä. Tulee. Hieno, tosi hieno. Pää pois hajuri sieltä, ei mitään hätää. Anna kaverin pitää vaan. Hyvä Jyri, hieno. Vedä purista. No niin, vedä. Tulee. Ota painetta vaan, hyvä. Se on siinä. Pitse. No niin, hyvä. Tulee sieltä. Nopea veto siitä nyt. Veke siitä.
Yritin pyörätä kaveri enemmän sun päälle. Tää on taas kunnon rajattava liike siitä tulee. Lähet kääntyy niin sidossa. Käänti, hyvä. Älä päästä käänti kohdalle. Sidossa käsi, sidossa käsi! Ota sieltä kiinni sieltä pään takaa, just noin. Tiukemmin vaan rantaa. Joo, siinä! Liikku enemmän kaverin päälle, just noin. No leuka auki sieltä vaan. Jalat ei ole rauhassa. Väsyy joku, ei yritä tulla pohjaan. No niin, nyt et päästä sinne käänny. Pidä yläkroppa kontrolli. Nyt ei oo yläpartalo yhtään kiinni. Hyvä. Siinä on kimura melkein kiinni jo, eikö ota vaan. Ota etäisyyttä ja ota jujia etäisyyttä. Käännä jalat vaan. Jujia etäisyyttä. Hyvä. Käännä jalat, jujia. Pois sieltä alta nytte. No niin, hyvä. Hyvä Jyri. Vedä. Joo. Ei voi olla veinoa armistanut. Hyvä. Aittavaa. Ei toi ihan hyvä toi kaveri. Joo. Käänny ja ylös. Kyllä, kestää. Pidä tiiviimmin yläkroppa. Sitä ei ole tässä erittäin. Mä en nyt tää Nyt on kiire. Neljä. Joo. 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 Joo.